lähellä asuu semmonen Marjatta. Käydään katsoa mitä sille kuuluu. Moi! Huhuu! Moi Marjatta, me tultiin nyt. Mulla on mukana täällä tämmönen Elias, joka opiskelee lähihoitajaksi ja harjoittelee tätä kotihoitoa. Mikäköhän sillä Marjatalla nyt? Entä jos se on? Eikä ole. Mä taidan tietää, mistä on kysymys. Mennään sisään vaan. No niin, mitäs mä sanoin? No just. Mitä se niinku tekee? Se tanssii. Varmaan taas Ari Vatasen kanssa. Käykö sä useinkin täällä? No mutta ei häiritä sitä nyt. Viedään ruuat kaappiin ja lääkkeet dosettiin ja jutellaan sen kanssa sitten illalla, kun tullaan taas. Marjatta, hei. Sä olet päässyt nyt tosi pitkälle tässä kisassa. Joo. Nyt on kuule Marjatta sen vihon viimeisen kysymyksen aika. Ootko valmis? Joo. Kysymys menee näin. Jos nyt voitat tän 1 000 000 euroa ja sun pitää niillä kustantaa itsellesi asunto loppuelämäksi, mihin rahat riittävät? A. Leikkimökkiin. B. Paikkaan hoivakodissa. C. Mukavaan kaksion palvelutalossa. D. Kolmion Kruunuhaassa. All inclusive. No Tää on kuule Marjatta nyt tosi kinkkinen kysymys. Ootko varma, että et haluaisi nyt kilauttaa kaverille? En. Kyllä tällaiset asiat täytyy jokaisen itse päättää. Valitsen vaihtoehdon. Onko kruununne nyt hyvin teidän armonne? Kyllä, kiitos. Hyvä. Sitten iltapäivä teenne teidän korkeutenne. Kiitos. Juuri alkoikin teidän mieli. Varokaa, se voi olla hyvin kuumaa. Haluaisin käydä kanssanne lävitse päivän ohjelman. Mutta ensiksi pullaa. Mm-hmm. Saisiko olla korvapuusteja, mustikkamuffiini vai pari jaffakeksiä teidän armonne? Oi, jaffakeksi käy oikein hyvin. Näin, olkaa hyvä teidän korkeutenne. Saisinko? Näin, olkaa hyvä teidän korkeutenne. Kiitos. Sihteerillä ne oli asia. Niin? Tänään on tanssit palvelukoti Kissankoivessa heti lounaan jälkeen. Ja 16:00 on tapaaminen herrasmies Kalevin kanssa. Ja 19:00 tulee televisiosta Haluatko miljonääriksi, jonka jälkeen on taloyhtiön naisten saunavuoro.